Hyvää sunnuntaita. Nyt kuvaillaan vanha, erittäin tyylikäs hotelli, diskoteekki, ravintola 5 numero. Tää on purkuuhan alla ja ajattelin, että nyt on se hetki, kun tämäkin otetaan hallintaan. Joo. Pikkusen sieltä katto vuotaa. On äärettömän hiljasta, kun on koko lattia matot täällä. Vanhoja pömpeleitä. Keittiö. Tää on itse asiassa vartion ja alla käsitykseni mukaan tää paikka. Niin täällä voi vaikka joku tulla kyselemään jotain. Toivottavasti ei. Hemmetin hienoja baarituoleja. Tää on sitä rafla-aulaa, joo. Kierretään nyt tänne. Täällähän on vielä kaikkea. Onko kassakoneetkin jäljellä? En tiedä. On täällä. Täällä on. Siinä on kolikkolipas ollut ja täällä on kaiken maailman kassakoneesta lähtien. Tää on iso paikka. Tässä on sellainen, no niin, onpas tyylikkään näköiset sohvat. Täällä on joku iso tila. Siinä on muuten oikeesti melko tyylikäs piano. St. Petersburg. On komio. Joo. Harmi sinänsä, että tää on tosi hienolla paikalla. Tosi makeet nää kaiteet. Tosi makealla paikalla järven rannassa. Sääli, että ei sitten enää tullut tähän uutta virtaa. Sielläkin on aikamoinen pieni. Ilmalämpöpumpu. Sisäyksikkö on siinä ja hirveästi on pitänyt rikkoa lautasia. Täällä on jotain kylmä narikka. Tässä on ollut ovihukko. Sinne on liputeltu ja laputeltu. Paljon jäätelöautomaa. On muuten semmonen homma, että täällä on niin pimeetä, että jos lampusta loppuu potku, niin sitten on ihan oikeesti pimeetä. Mä luulen, että tässä on ollut respa. Konttori. Taksi, Valkeakosken Sanomat ja niin edespäin. JVP Group. Sieltä on tullut ovimiehet ja siinä on puhelinnumero. Joo.
tossa lukee. Ei saa selvä. Täällä on keittiö. Keittiö, siinä on paistoparilat ja pelit ja vehkeet. Nyt täytyy potkasta lisää ruutia. Tää on laaja. Siinä saisi vielä ranupärkettyä. Olisi viimeisen päälle vehke. Siellä on kunnon rassit ja harjat ja uuni siellä. Siinä on taulu. Joku on senkin polkas palasiksi. Minäpä en sitä polje. Tarjottimia. Nivaska ja kahvipannua. Ja kosteus on sillä lailla tehnyt tuhojaa, että laatat tippuu seinästä. Siellä on lautasia paljon. Elysöjen hyllyt on kyllä tyhjät. Ei oo enää. Ne on juotu. Ei oo kuin papereita. Papereita. Kiikko menee, kun ton kiertää. No. Aikahan meillä. Jaha. Täällä on siivoojan beissit. Siivoojan beissit ja siinä on kassakaappi, tyylikäs sohva, varastoa, kylmiä on ainakin täällä, hirveästi on sielläkin kaikkea, roju. Rojua. Jouluvaloja ja sun muuta. Sitten täällä olisi semmonen jokunen kymmenen hotellihuonetta. Siivousvarasto löytyy sieltä ja aineita vielä. Ja tuolta jostain kaukaa tultiin. Tyhjä kaappi. Tässä on ensimmäinen hotellihuone. Omalla keittiöllä. Minkäs vuoden lehtiä? 2014. Ja 12. En tiedä milloin loppu tää. Aikaa on paljon ja tää saa itse asiassa olla rauhassa todella pitkään, kunnes taas tapahtui niin kuin tapahtui. Nelonen on lukossa. Se on ihan hyvä. Siellä on remontoitu vessa. Joo. Täällä on yksi hotellihuone. Siinä on jäänyt jonkun Natalia helmet siihen. Digiboksia ja peliä ja vehjettä. Seinä on lyöty siitäkin, niin säleeks kuolla ja voi. Erilliskeittiö. Joo, mikrosysteemi. Hyvä, että tuli. Oho, sinne on piirretty jotain jänniä juttuja. Mennään tästä
tästä tota suoraan tonne helvetin teravien peltäjän katosta pudonnut. Täällä on kans Visionin digiboksi viimeisen päälle. Kyllien kylli. Tää onkin semmonen hotellihuoneen. Tässä ei olekaan keittiö. Ei oo keittiö. Onko Raamattu? Joku sen tyyppinen kirja löytyy. Vessa on siellä. Miten voi olla ehjä vessanpönttä? Se on harvinaista herkkua. Komiat kahvat. Joopa. Joopa. Tämähän siis ei ollut kokonaisuudessaan. Siinä on lämpöhaadetaso. Todellakaan tässä, vaan tota, tämähän jatkuu tonne ties minne, mutta tämä osa loppu tähän. Kävellään ulkokautta, siellä on tota yksi hirsi rakennus, joka oli vuokrauskäytössä. Sitten siellä on tosi tyylikäs rantasauna, joka oli vuokrakäytössä ja niin edespäin. Niin tota, sen verran heitän paussille video, että käppäillään tonne, niin ei tuu ihan turhaa höpinää tohon, niin jatketaan ihan juuri. Ei oo vastaanottokomitea näköjään vastassa täällä. No niin, kiertää vähän julkkaria tässä, niin tässä on hauska ja tässä on näitä tallelokeroita. Mitä tuolla oli sisällä, niin tällaisia Tokmannin tota kassakaappeja. No siellä on nenäliinet ja pizzalaatikko jäänyt joltain. Mut joku on ollut ahkera, kun se on jaksanut tota väänellä käännellä näitä. Sieltä löytyy vartan patterit ja aika hyvin nämä on kiinni, kun on saanut ihan töitä tehdä joku. Joo, jatketaan. Joo, sitten otetaan tästä vähän julkkarihommia. Mestanahan tää on niinku ihan mieletön. Sen takia mua niinku harmittaa henkilökohtaisesti, vaikka ei nää nyt sinänsä mitään henkilökohtaisia asioita olekaan. Ois niinku äärettömän makea mesta ollut, kun ois tämä lyönyt tulille. Tuolla on ihan sikahieno terassi ja alueena ihan siis mieletöntä paikkaa. Käydään ottaa vielä toi rantasauna ja sitten se on yksi hirsihuvila, niin tulee vähän pitkä video, mutta sellaista se on. Vähän pientä raapasua maisemasta. Aivan siis tajuttoman hieno paikka. Täältä löytyy rantasauna. Täällä mä oon käynytkin joskus pyörähtämässä. Näähän näyttää ihan naulatuilta. Siinä on tota viimeksi pääs sisään tänne. Nyt on kiinni. No, se ei haittaa. Siinä on hauska toi paljon. Paljon. Tuolla on kellari. Onkohan tota... Nää on Ines. Nää on kaikki lukossa. Se nyt ei sinänsä... Tää nyt ei mitään niin
maata mullista vaan oo. Toi oli ihan hauska päästä kattoo toi hotellin puoli. Jatkuu niinku tää alue. Menee tonne kauas aidat. Täällä ei oo puuvarasto. Klapivarasto. Kyllä. No, kiertää tän vaikka takakautta. Etukautta nyt ei päässy sisään. Vähän antais pientä osviittaa toi suojanauhoite, että kohta tulee kaivinkone ja se on sillä sipuli. Täällä on parit takaovet, mutta nekin on varmasti kiinni. Oho. Joo. Sillä ansa tehty perke. Tää on kiinni. No joo. Pakko ottaa näitä nauhalle ylös näitä mestoja. Nää tuppaa sitten lähtemään. Tuolla oli oikealla asuntovaunuja. Nippu, mä en tiedä oliko ne vuokravaunuja. Niitä ei ole enää tuolla. Niitä oli tuolla, mihin toi tie menee, niin vaikka kuinka monta. Joo, tässä on se hirsitalo, mistä puhuin. Tää on nimeltänsä tällainen kuin 5 numeron vierasmaja. Täytyy koittaa hengissä päästä sisään ja ulos. Jes, ja jatku. Mitäs täällä? Veski. Tää on kyllä hieno ollut. Voi että. Oho, siinä on vielä osa laseista ehjiä. Oikeesti komia paikka. Täytyy ottaa toinen. Vitsi mikä takka. Nyt on liian pistemäinen lamppu. Täytyy ottaa toinen. Fikkarin vaihto. Fikkarin vaihto. No niin. Yes, ja jatkuu. Tosi hieno paikka. Wow. Tää on ollut hemmetin makea. Takka on siisti. Tuolla on parvi. Käydään siellä ylhäällä nyt eka. Tääkin olisi kesämökkinä aivan sairaan hieno. Mutta tällaista tää on. Harmi. Pikkusen on. Täällähän on sellaisia asioita, mitä ei välttämättä olisi ehkä hyvä olla. Voi Jeesus, mikä määrä täällä on tavaraa. Huhhuh. Mihin se helvettiin nää meni? Täällä on joku torni.
torni. Aikamoinen määrä. Siis tavara. Voi morjens. Aivan kaikkea. Tavaraa on. Pääsääntöisesti kyllä ihan romua, mutta kumminkin. Se oli yläkerta. Finaalihäämät. Siinä on aikamoinen leka. Täällä on huone ja LCD-näyttö. Vessa. Vähän pyykkää. Ihme kumma. Osittain ehjä. Harvinaista. Tää on kyllä ihan oikeesti niinku kivan näköinen paikka ollu. Ei oo enää, mutta... Mutta. Sellaista se on. Täältä löytyy sauna. Sauna. Suihku. Aika kuppasen näköinen kius. Kuppasen näköinen kiuas. Lisää tilaa. Täällä on keittiö ja kahvikuppeja ja systeemeitä. Ei tämäkään nyt ihan pieni luukku ole. Huone numero 3. Tän on varmaan saanut vuokrattua tän koko mökin sitten, mihin käyttö ei ikinä halunnutkaan. Oikeesti niinku pakko sanoa, että siis kodikkaan näköisiä huoneita edelleen, vaikka ne on vedetty paskaks. Se on mielenkiintoista, kun tää on puuta, niin täällä ei ihan älytöntä määrää oo, mitä niinku pystyt tuhoamaan. Ehjä ikkuna. Harvinaista. Ja toinen ehjä ikkuna. Kyllä. Huone numero 2. WC ja oikein tommoselle tehoste teipillä. Täällä on sitten viimeinen huone varmasti. Viimeinen huone. Joo. Tämmönen mesta. No, onpahan nyt sitten tullut tääkin kuvattua. Tääkin on ollut semmonen muutaman vuoden projekti. Mut kun toi on ollut kiinni toi hotelli, ei sinne ole päässyt. Ja sit oli toi vartiointi aika vahvasti läsnä vielä jossain kohtaa. Ei oo kyllä enää, niin nyt ajattelin, että nyt se tehdään. Ja sit se tehtiin. Vierasmajan sauna. Siinä on jotain tarinaa. Mutta ei mitään. Yhtiömme kiittää ja kumartaa ja poistuu ikkunan kautta.